Ei kerätty tehdä mitään siinä osassa. Säädettiin ja Minecraft ihmetteli öljypumppua. Minun rakentamaa. Mina! Onko sulla siellä home? Siellä meidän kotona. Nimittäin tää on aikamoinen öljylähde, kun mä menin tänne alas. TPA-tta muhun. Tää on sellainen öljylähde, että... TPS. Nimittäin tää on sellainen öljylähde. Mä möin se TPAsta. Mun mainesti. Noin. Silti meitä. Niin. Mä oon täynnä furun työstä. Mitä kaivoit? TPA. TPA. Me tarvitaan sitä rautaa. Jos mä halutaan se kuoru joskus. Me saadaan sitten hoidettua sellainen hieno EMC-konetta. Voitko sä nyt tänne huomaa, että kyllä mainaan täällä oikeastaan. Töihin mineri! Mäkin mainaan hei. Et. Jonkohan kauan mä oon taas kuvannut? 12 minuuttia. Se vielä pystyy kuvaamaan sellainen 7-8 minuuttia. Mä ajattelin, että mä teen 20 minuutin jakson. Ei tää mitään raunaa löydy. Jeb. Joo, mäkin haluu. TP accept. Mun putki. Että kun mä saisin nyt sen ihme hieno. Mä saisin tehtyä se ihme hieno. Mä saisin tehdä se nyt. Noniin. Ja sieltä on tulossa vielä niinku lisää. Mennään tekemään tankkeja. Hei, tsippaa tänne. Ai monta teet? Onko vähän? Ei sä et muista, elä jatka niitä korkeammaksi. Elä jatka. Tehdään niinku uudet tulistat. Varoskele. Ei kannata. Niin mutta kato. Tähän näin. Ei, elä laita tuohon noin. Me voi jatkaa sitten näitä. Ihan. No.
Mitä sä menit tekemään? Kyllä. Tankkei. Mitä? Niinku Hessu Hopo. En mä tiedä. Guaro me oikeesti tarvitaan. Joo, mä teen tänne muutaman näitä lisää. Hei, jatka tota missä on 1. Tähän on kaikista yhtä korkeita. Eli tuossa yhdestä 1 pois. Tai sitten vaan isonnat kaikkia. No ei oo. 1 on tällainen 1 pituinen. Aikaisemmin pituisen 1 on 1 mittainen. Että musta tästä rautaa pikkusen biibi. Niin hei, mutta sitä rautaa oikeesti niin, että mä saan se Guaro valmiiksi, että mä saan tehdä se EMC-koneen. No en löytänyt, enkä jaksanut mainita kauempaa. Minä ai mulle rauta. Pete, tee mulle leipää. Mä löysin täältä tällaisen timanttiin työkalutkin. Kyllä mä ne voin käyttää EMC:nkin. Käyttäisikö? No enkä. Hyvä. Give me something good. Ai meidän öljyt kaikki pamahti. Riippeli. Ei niin, ohkenne huijata. One Iron. Pleas. THX. Nyt homma menee alas. Sitten pitää monistaa ja jee. Elikkä minä. Jos sinä hoidat, että kato. Tarvitaan stonegeareita, puugeareita ja rautasgeareita. Kato. Mä alan tekemään puugeareita. Tulla on kivigeareita jo. Sitten mä tarvitan rautaa, rautageareihin. Joo. Toriin. Nytten, voitko sä käydä monistaa rautaa? Kiitos. Hei, ota tästä... käytä 2 timanttia, kun sä monistat. No mä vien sinne monistuskoneeseen. 2. Ui, muuta vetää! Tai no jos mä... Joo. Mä katson... No oli selvitään jo. Todin, nyt pitää tehdä vielä muutama rautageari. No mulla on jo tällaiset tonegeareita ja mä oon tällä latsinut jo vaikka noin, mutta sitten mun pitää tehdä noita. Sitten mä tarvitsen noita noin. Joka saan tehtyä. Joo, toisen saan tehtyä. Sitten mä laitan noita tonne 2 keskelle. Sitten mä tauvin vielä täältä näin timanttigeareita. Sen kultaa pitää monistaa. Monta timanttia uskotaan käyttää kultaa. Mutta kaikkia timantteja me ei voi käyttää. Ja nytten kultaa monistumaan. No. Tällä hetkellä teemme. Me saadaan se Guaro varmaan tässä valmiiksi, niin mä voin tehdä se EMC-koneen vielä tässä. Jos mä kerran sinne. No käytän nyt sinne vähän se. Minä käytän sinne rautaa.
Nyt mä jätän yhden rauhan. Joo, niin, nyt on kultaakin tarpeeksi. Laita timanttia monistumaan sinne. Nyt mun pitää tehdä noda. Hei, mä tarvitsen sitä timanttia nyt. Give. Vammana. Onko meillä vaan 4? Ne kaikki muut on mennyt. Mulla on 3 kääröitä, joten nyt on 5 jo. 5 päästä ainakin alkuun. Viimeksi jotta hyvää ei. En minä tiedä. Niin tää homma menee alas. Skele pois mun ovelta. Mä tarvitaan ihan muutaman dimandi. Kuka? Se vaan isompi. Monta timanttia sulla on? Me tarvitais vielä 2. Omapahan päätöksessä. Ja no elää sitten. Ainakaan vielä. Koska meillä on timanttia teille vähän muutenkin. Voisi jotain hyvää EMC:stä. Mikä on meidän paras EMC? Mäpä nappaan tuolta noin yhden kuolia ja monistan kuolia pikkusen. Heitän kuolit sitten, että monistaa timanttia ja go. Pitää sulattaa kuolia. Ei mun pitää sulattaa puuta. Ai niin. Niin lähdettiin saattaa sitä. No, tuo meidän kaikki rautatyökalut. Hyvä huomio, Hermanni. Mä laitan kaikki meidän rautatyökalut ja kaikki sinne monista. Puuta. Niin. Mitäköhän mä voisin vielä äkkiä vähän? Äkkiä mä haluan lähteä. Mä tarvitsin vielä 1 timanteen. Nyt tää on nyt jotain niin hyvää. Onko siinä EMC siinä oilissa? Fuck. Minä. Me saadaan kohti Gueru ja EMC-kone. Ai mihin? Niin tarvitaankin. En mä oppi sille. No, ostatko sä tehdä noin itse mukaisesta konetta? Vai haluatko apua siinä? Sellaista EMC-konetta, että me saadaan paljon enemmän EMC tuonne meidän ihme koneeseen. En mä oo enää. Hei, mulla on mitään tuuletinta oo. Ei mulla oo edes tuuletinta täällä. On se tossa lattialla kaatuneena. Mä menen alas. Se on niin lähellä. Yes. Guarua tekemään. Ja sä tänne jää. Mä teen sen guarun valmiiksi. Sitten mä teen sen EMC-koneen, niin tämä video on loppu. Ai niin, nytten se piti tehdä. Guaro tehtiin. Kulta.
redstone timantti. Pikki. Timantti. Minä missä mun kultakearit on. Nyt jos ne on hävinnyt jonnekin. Onko ne oikeesti sulla? Ei jumaa. Mulla ei oo ollenkaan näitä mun kultakeareita. Tää video on loppuun mun osalta. Heippa. Heippa. Ennen aikas.